Anna-Kaisa ja minä opetan sellon soittoa Ylä-Savon musiikkiopistossa. Tämä sello on jousisoitin perheen toisiksi matala äänisin soitin. Se on hyvin monipuolinen, ei tarvitse aina soittaa matalalta, vaan sellosta lähtee hyvinkin korkeita ääniä. Ohjelmistoltaan sello soveltuu ihan minkälaisen musiikin soittamiseen tahansa. Jos joku päivä tekee mieli soittaa vaikka rockia, onnistuu, tai suomi-iskelmää, tai jotakin klassista, ikivihreitä. Mutta kysytäänpäs vielä, että mitä nämä nuoremmat sellistit arvelevat sellon soitosta. Sellon soitto on tosi mukavaa sen takia, että se on sopivan haastava soitin ja sellossa on mun mielestä todella kaunis ääni. Minä olen Petra ja minun mielestä sellon soitossa on mukavaa se, että saa ajatukset muun muassa koulutusta poikkea. Moi, mä oon Saaka. Sellon soitossa mukavinta se, kun oppii uusia asioita ja se on muutenkin mukava harrastus. Moi, mä oon Maija ja mä tykkään sellon soitossa, koska mä nautin sen äänestä ja sen soitosta ja sitten sellon soitossa on tosi kivaa, kun pääsee mukaan kaikkiin orkestereihin ja muihin juttuihin, siihen tulee mukaan semmoinen yhteisöllinen puoli.